Huomio, huomio, pitkä oikein, tosi hidas. Mene, aukee vähän. 6. Pase täys, 180. Vähän pikkulyppy, 3. Oikee eri mene, kirraa. Jarru 3, pitkä vasen, nopee. 3, 2. Vasen täys, 5. Oikee täys, miinus, pitkä. Vasen täys, miinus, aukee. 7, oikee nopee. Vasen täys, miinus, 3. Keskeltä ylitys, 100. Oikee eri kirraa, 7. Vasen eri, aukee, 100. 7. Nyt vasen laita, 4. Oikee K. Mene ja aja. 200. Hae vasen. Nope, tiukka, kirraa. Ja pidä. Oikee. Vasen eri. Oikee täys miinus. Vasen täys miinus. Pitkä 3. Vasen täys ylinypyn. Oikee eli 7. Vasen loima aukee. 100. Oikee täys miinus 3. Oikee täys 5. Oikee loima pitkä. Vasen täys miinus. Oikee eli. Maali.